No OP, pystytkö sä tähän? Mä näytän Bilman liun. Taipuuko? Kyllä mä luulen. Ehkä mä niinku vaakaan nippanappaan. Nousee. Elixir, urheilijat ja Fonectan työntekijät aloittavat nyt uuden, joka viikkoisen haasteen. Pystytkö tähän? Tässä haasteessa urheilijat teettävät Fonectan tiimeille haasteita, joihin tavallisen suomalaisen ainakin periaatteessa tulisi pystyä. Oma kokemus oli semmoinen, että mä olin pitkään, voi sanoa, rapakunnossa. 4 vuotta sitten mä tein muutoksen. Me johtona yhdessä tehtiin muutos. Taisin tehdä 13 punnerusta silloin kuntotestissä, kun aloitin, ja nyt teen 50. Jokainen pystyy itse kokeilemaan haastetta ja samalla testaamaan, onko parempi vai huonompi kuin puolet suomalaisista. Työssä voidaan paremmin, työilmapiiri paranee, motivaatio paranee. Tämä on yhteispeliä ja semmoinen positiivinen kierre jatkuu. Sitä me halutaan olla edistämässä. Tämän viikon haaste on punnerrus. Pystytkö tähän? No niin, päivän haasteena meillä on pystytkö tähän punnerrus. Ylävartalon toimintakykyä mittaa kaikkein parhaiten etunoja punnerrus. OP, näytäksä meille oikein tekniikan? Totta kai, eli kaikki tietää, muistaa koulun liikuntatunneilta. Punnerruksen ei ole kauhean vaikea asia. Punnerrusliike on sellainen, että se ei vaadi mitään muuta kuin se pienen lattian pätkä, jossa tehdään, ja hiki tulee varmasti. Tärkeintä on se, että pidätte kropan suorana ja olette niin kuin jämäkkänä tästä keskivartalosta ja sitten siitä vaan suoraan alas ja ylös. Siis tehdään minuutti näitä punnerruksia niin paljon kuin ikinä jaksatte. Ja sit muistakaa oikeesti pitää se tekniikka hyvänä. Minuutin suoritus niin menee tonne niinku kestovoiman puolelle, mikä on tietysti niinku kuntoilijalle niin on tosi hyvä. Et se ei niinku mittaa sellaista niinku räjähtävyyttä ja sellaista niinku hetkellistä voimantuottoa, vaan sitä, että kuinka paljon niinku löytyy lihaksista sellaista kestoa ja pitää pystyä niinku punnertamaan, vaikka happoja tuleekin. Okei, nyt se olisi sit hetki edessä. Minuutin punnerrus. Kaivakaa se itsestänne. Pystytte tähän. Onko valmista? Paikoillenne valmiit. Hep! No niin, hyvä. Se on se maksimisuoritus sitten. Naisilla otettiin vähän kova linja tässä, että laitettiin tekemään ihan miesten liikkeelle eikä polvet maassa, mutta se oli ihan vaan sen takia, että ollaan yhteismitallisia sitten ja siitä on niin kuin helppo seurata kaikkien suoritusta. Nyt on mennyt 30 minuuttia. Pystyy. Nosta, saat jo siellä alhaalla nyt ylös vielä. Hyvä. Ja 10 sekuntia nyt. Viimeiset vielä menee. Antaa mennä. Nousee. Viimeiset. Mika vielä. Hyvä. Hapottaako? Hyvin se meni. Kellä ei pysähtynyt ja homma jatkui loppuun asti. Hyvä ja... jos hapottaa. Hyvä. Miltä se tuntui? No kyllähän se kovalta tuntuu, mutta mukavalta myös, että meni kyllä aika hyvin. Mikä se oli salto? 51. 51? No se oli kyllä hirveä kova, täytyy sanoa. 35 kertaa miehillä, 30 kertaa naisilla on jo hyvä tulos. Entäs täällä? Tiukka setti, koko kroppa oli kovilla. Mä vetän aikaisemmin naisten tyyliin, mutta nyt mä siirryn tähän miesten. Se on oikein. Ja entäs täällä, oliko niin kamala kuin alkuun ajattelin? Kyllä se tällä tavalla vietettynä, niin minuuttikin on pitkä aika. Paljonko sä saisit? No ainakin 100.